Huomenta, huomenta. Mä tuossa jo pelästyin, että multa meni. Huomenta vaan, mä pelästyin, että multa meni toi 128 gigaa muistikortti tästä vehkeestä. Menikin. Muistikortin lukija petti pahasti. Piippas niin, että lähtee. Mä ajattelin, että nyt menee muistikortti. Nyt meni muistikortti tästä vehkeestä. Tai onko se saisi muistikorttia ollenkaan? Niin. Oli muistikortti, mutta kun muistikortin lukija meni. Onneksi meni muistikortin lukija. Eikä vain 128 gigan muistikortti. Onneksi ei mennyt se, vaan meni se muistikortin lukija. Onneksi. Säästyttiin vähällä, pelästyttiin pahasti. Pelästyttiin jonkun verran, mutta säästyttiin vähältä. Säästyttiin vähältä, onneksi. Onneksi säästyttiin vähältä. Nyt sitä kahvia äkkiä. Oho. Mr. Trump. In the Mr. Trump. Mr. Trump on pyörinyt melkein tuossa vuoren tuossa lattialla. Moni on sitä mieltä, että tulisikohan sitä joulukalenteria taas perinteisesti sitä joulukalenteria, missä joulupukki tulee availee joulukalenteriluukkuja ja puhumaan niitä sun näitä, niin sitä moni odottaa, että alkaisikohan se taas nyt perjantaina ensimmäinen joulukuun päivänä, alkaisiko se sitten? Saa nähdä, tuleeko. Huomenna se alkaa. Niin sanottu joulun odotus. Näin se menee. Eli tää vuosi on ollut ihan huikee sitten, tämä vuosi. Kyllä se on ollut huikee sitten. Katsotaan, miten huikee saadaan vuodesta 2024. Tehdään siitäkin huikee. Pukki jälleen täällä taas. Eli nyt on jälleen pukki täällä ja pukilla on kauhea lahjasäkki mukana. On vuosi mennyt. Kuinka kilttinä olet ollut tänä vuonna? Mitenköhän ensimmäinen luukku tästä kalenterista pukki saa auki? Okei. Okay. Christmas candy. Ensimmäiset namit. Oikunan tontit tehneet pikku kätösin. Mitähän ne tontut on nyt keksineet pukille? Okei. Täällä on battereita. Okei. Joo, aika kekseliästä tontuilta. Muori viittookin jo siihen paniin, että pukin on lähtevä aamun askareisiin ja kahvin juontiin. Ja tästä se lähtee sitten. Tämä joulun odotus huomiseen. Pukki on iloinen taas. Jälleen pukki täällä ilostuttaa teitä kaikkia. Hyvää huomenta kaikille. Nyt on taas se aika vuodesta, kuin nyt on taas se vuoden. Hyvää huomenta. Nyt on taas se aika vuodesta, kuin joulukuun. Eli kun joulukalenterin luukut narahtaa auki, niin nyt on taas se aika vuodesta. Kun joulukuu tulee, joulukuu tuli ovelle ja tuli. No niin. Ai, ja vaakko. Mites se noin kusee tollain huonosti? Se lähti vähän tollain huonosti kuseen tollain reuna ja tollain meni tonne. Se vähän lähti tonne pöydällekin pikkusen sitä lorotteleen kuin mikäkin ryökäinen. Mä en tiedä miksi, mutta täällä ei ole pitkään aikaan keitetty mitään. Niin. Ei tää nyt voi mennä rikki siitä, että täällä ei keitetä kahvia moneen hetkeen, niin ei tää voi rikkoontua siitä. Kaikki on taas tehty oikein. Mä en oo mitään muuta tehnyt kuin pistänyt kapselin koneeseen ja pistänyt koneen päälle ja vettä koneeseen. Mitään muuta ei oo tehty. Ja kaikki on tehty oikein. Mitään väärää ei oo tehty. Niin kun siellä jauhetaan sitä saakutin paskaa, että mitään väärää. Että mä en ole tehnyt yhtään mitään muuta kuin laittanut kapselin tänne koneeseen. Hitto kun täällä soidaan herätyksekin niin saatanasti. Sori nyt kielenkäyttö. No niin, loppuu se herätykset nyt sieltä. Tiedetään, että kello on. Me tiedetään mun herätykset. Keittimelle ei ole mitään tehty tälle keittimelle.
Mä en ole mitään tehnyt. En mitään ole tehnyt. Mitään sille ei ole tehty. Mä en ole tehnyt sille yhtään mitään. Ei, kahvin keittimen pitäisi levitä käsiin silloin, kun sillä keitetään kahvi. Ei se ole koskaan tehnyt aikaisemmin tota, mutta nyt se teki. Kun sillä ei ole moneen kuukauteen keitetty, niin ottiko se sitä itteensä? Kun se ei ole saanut kun se ei ole pystynyt keittämään kahvia moneen kuukauteen. Mitä elämä olisi ilman kahvia? No ei mitään. Koska kahvi laitetaan boikottiin? Ei koskaan, ei koskaan. Kahvia ei laiteta mihinkään. En oo kaivannut, mä en oo yhtään kaivannut energiajuomia. Mulla olisi tuo jääkaapissa on yksi energiajuoma, mutta en juo. Mulla ei tee yhtään mieli kylmää ESN. Mulla ei tee yhtään mieli kylmää ESM-makua, vaikka se olisi kuinka hyvä aamulla narauttaa kylmä ES-naamari, kylmä essi tosta. Se olisi kyllä niin 5/5, mutta ei yhtään tee mieli. Ei kerta kaikkiaan. En tiedä, se on. Kun se kerran loppuu, niin se loppuu ja sitten mielikään ei tee sitä. Mites sinun ensimmäinen jouluilta on luukun ilta on mennyt ensimmäisen joulupäivän. Tai joulukuun luukun päivä on mennyt. Tai joulukuun eka päivä on mennyt. Meikäläs on mennyt ihan mukavasti. Paketit on haettu ja on maskia käyttänyt. Kyllä, maskia on käytetty. Puukki täällä jälleen linjoilla on. Täällä on. No niin, joulupukki täällä. Jälleen ja hyvää toista joulukuun luukkua kaikille. Puhilla on vähän kiirettä pitää tänään, kun huomenna sunnuntaina 3. päivä on rekiajelu. Toimiiko porot tai pystyykö porot hyvin vetämään, miten reki toimii ja kaikki muu, niin on kiirettä. Puhilla on kiirettä. Katsotaan lahjasäkkiä, onko täällä mitään. Kuuluu ainakin rapinaa, kuuluu. Ei pukki löydä sitä millään, saattaa nyt kestää. Sori nyt vaan, kun ei pukki löydä sitä millään. Sori nyt vaan. Noni, löytyhän se numero sieltä, se kakkonen, kun etti. Ja muori vaan viittoilee, että nyt pukki kahville äkkiä. Taitaa mennä sähläämiseksi joulupukilta nyt tänään sitten. Ei mene pukilla putkeen tänään nyt sitten. On niin pirun teipattuja. Kun on teipattu. Mustang, sytkäri! Kynttilöitä varten. Nyt pukin on mentävä ja kiirehtävä. Muori on viittoo siihen malliin, että voi tulla sapiskaa kohta, jos ei mennä äkkiä kahville, kun muori siellä viittoo siihen malliin, että nyt pukki äkkiä kahville. Sä oot vaan repottanut siellä niin kuin kauan. Nyt äkkiä kahville. Me näemme jälleen huomenna. Pukki on iloinen. Pienen taistelun jälkeen, mutta kyllä se tästä. Huomiseen tomorrow. Pukin on mentävä kahville. Huomenta ja kello hiipii kohta 9:00. Ja mä en oo saanut aamukahvia vielä. Kohta on 2 tuntia mennyt. Mihin se aika menee, enkä kahvia vielä suonut yhtään. Näin se menee. Vetikö vähän huuruun, kun on kuumaa kahvia? Semmosta. Nyt saadaan jouluset kahvit naamariin tästä. Ai et on hyvät kahvit, kun tässä maistuu. Piparkakku. Mauste on kahvissa maistuu. Ai mikä kahvi. Ai. Että kun ramasee. Mitä kauppaa kassista löytyy, niin lähdetään katseleen. Lähdetään kohta kattoo, mitä se kauppakassi tarjoilee. Mitäs kauppakassista tulee, niin lähdetään nyt katteleen. Ja fuck löki pakkaseen. Ne on hyviä. Teippiä. Ostin teippiä itselle. Teippiäkin.
Wow, wow. Näin tää rikkoontuu pakettikin helposti. Tähän rikkoontuu tää pakettikin. Jokin sen evää. Reese's the puuro! Valmis Reese's puuro. Kaademummo, eli kaademummo. Kaademummo, kaksi kappaletta saadaan kahviin laitettua tästä sitten. Mukavat joulukahvit saadaan tehtyä tosta. Ja luumu hillou! Luumu hillou! Luumu hillou, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kun on luumu hilloa, niin onhan täällä sitten myöskin torttu taikinaa, torttu levy taikinaa, joulutorttuja. Tuossa hetken päästä tehdään joulutorttuja. Ajattelin itse pyöräyttää joulutortut taas. Tai ensimmäistä kertaa. En ole koskaan aikaisemmin itse tehnyt, mutta nyt ajattelin fiiliksen kunniaksi tehdä vähän joulutorttuja. Mä tehdä niitä sitten. Glöki-keksiä olen maistellut. Jumalauta, sukat lähtee jalasta, kun näitä maistelee. Nehän kohta pamahtaa tuossa taivaalla ja ihmettelee, mikä tämä paukku, ei vielä uusi vuosi. Sitten meikäläinen vaan sanoi, että juu, mä vaan maistelin vähän jaffakeksejä ja join kahvia, niin sukat lähti vähän pyöriin jalasta. Kun joulutorttu taikina sulaa, niin tunnin päästä voisi alkaa pyöräyttää joulutorttuja. Uuni 200, uuni lämpiää 200. Sitten kun uuni on valmis, niin sitten joulutortut uunipellille, leivinpaperin päälle, 10-15 minuuttia uunissa ja torttuja tulee. Eikä vitti pyytää, että joku muu, vaan itse pitää tehdä, jos niitä haluaa hyvää. Mä en rupea pyytää, että joku muu voisi tehdä. Ottaa joulutortut, pyöräyttää pellille uuniin ja syö, ja se on siinä. Yleensä mä olen näiden joulutorttujen syöjä. Näiden joulutorttujen syöjä yleensä olen. Mä en ole tekijä. Nyt vois koittaa, että on tekijä kautta syöjä. On molempia. Että syö ja tekee ja syö. Niin katsotaan, onnistuuko. Vai pitääkö sitten jättää se teko muille, ne jotka sen osaa ja haltsaa. Vai poltanko mä ne pilalle vai kärähtääkö ne. Niin katsotaan, minkälaista niistä tulee. Ja uuni päälle ja sillä aikaa valmistetaan näitä torttuja, niin ruvetaan katsoa, miten niitä valmistetaan. Saadaanko me onnistuun tää vai meneekö tää ihan hanuriin? Vai meneekö tää ihan lapas ja onks mun peukalut keskellä kämmentä vai meneekö tää ihan putkeen niin kuin pitääkin? Mulla pitäisi olla taikinapyöräkin. Ai niin, taikinapyörääkään mulla ei oo. Voi morjes, mulla pitäisi olla taikinapyörä, mutta ei ole! Näin se menee. Tehdään. Kun ei ole taikinapyörää, niin tehdään vaan. Hehe. Mä tein sitten pizza tällaisella pizzaleikkurilla. Kun ei ole taikinapyörää, semmoista, missä on semmoiset tietynlaiset, mikä on taikinapyörä. Mulla ei sellaista oo. Hehe. Jännä, kun ei ole. Kun en mä ollut leipuri. Ei oo kuin tämä. Mä teen tällä sitten. Mulla ei ole taikinapyörää. Pizzaleikkuri. Mut aletaan sitten valmistaa. Laitoinko mä sitten uunin ihan turhaan päälle? Vai heitäks mä nää vesilintua? Heitänkö mä sitten näillä vesilintua? Mä oon sanonut, että mä olen kertonut teille jo. Tän moneen kertaan tän systeemin, että minusta ei leipuria tule. Mulla ei hajuukaan, mitä mä nyt teen. Ei mulla ois hajuukaan, mitä mä nyt oon tekemässä. Mä nyt jotain teen. Se on siinä. Yes, meni lapaseen. Ensimmäinen meni hanuriin. Miksei nää voinut valmiiksi tehtynä, leikattuna paloina valmiiksi, ettei tarvitsisi taikinapyörää käyttää? Voi morjes. Mä oon sanonut jo miljoonan kertaa. Musta ei tule tekijää. Mä olen syöjä. Mä en oo tekijä. Taasko tää meni tämmöseks? Palat lähti irti, voi morjet. Ei juman kautta. No, täppästään nyt tohon hilloa sitten. Näin. Lyödään toi tonne keskelle hilloon, noi. Ja voi piru, tää levis kuin jokisen evää nytte. Musta voisi tulla kaikkien aikojen surkein leipoja. Mä voisin saada sen tittelin, semmosen tietyn tittelin. Että musta tulisi semmonen titteli, nimike. Tästä tulee torttuu, joulutorttuu. No ei tästä kattu. Voi varsin, tääkin meni tämmöseksi. Siinä on meikäläisen joulutortut. Voi morjes.
Kyllä on karseen näköiset tortut, että pitää niistä kyllä valokuvakin ottaa. Kyllä on ne kyllä niin juhlavia, että pakko ottaa jo valokuva, että kuka voi ryssiä nää näin pahasti, mutta kyllä mä niistä valokuvan otan. Joulupukki täällä jälleen taas. Ja nyt pukilla on kiire. Pukilla on tänään tosi kiire. Tänään on 3. päivä ja rekiajelu. Rekiajelu. Lukku numero 3. Pukkien enää saa tätäkään millään. Tääkin nyt temppuille ja pukille. Älä nyt temppuille pukille. Mites tää tätä saa? Hittu tää hankalasti. No onpas kyllä nyt paiskattu tääkin tänne. Sieltä tuli tämmöinen. Sitten lahjasakin pariin. Pukilla on nyt kiire, kun täällä on joulu. Kirkkoon ajellaan ihmisiä. Pukki ajeluttaa. Ja sillä aikaa, jos lapset ei halua mennä, jos aikuiset menee kirkkoon ja lapset ei halua, niin pukki voi ajeluttaa lapsiakin. LED-kynttilät. Oho. Hienot. Huomiseen tomorrow. Nyt pukin on mentävä. Vuori viittoo jo. Että nyt pukki laittaa rekiä kuntoon. Kohta lähtee. Tossa sanotaan, että tunnin päästä pukki lähtee ajeleen. Joulukirkkoa porukkaa viemään. Mä oon sanonut se jo miljoona kertaa, että mä syön kyllä joulutorttuja, mutta mä en leivon niitä. Niin sen takia se meni ihan pipariksi niistä. Sen takia se meni ihan pipariksi, se leipominen. Jos meikäläinen leipoisi enemmän, niin mä osaisin tehdä, mutta kun mä en ole leiponut enemmän, kun minulla ei kiinnostusta riitä siihen leipomiseen, se kiinnostus. Että minun ei kiinnosta leipominen. Minua kiinnostaa kahvin kanssa syödä niitä ja katsoa vaikka jotain YouTube-videoita, kun olla tuolla kädet taikinassa. Ei mua kiinnosta kädet olla taikinassa tai painottaa tuo menemään. Ei mua kiinnosta. Se ei vaan ole meikäisen juttu. Kun ei ole taitoa, niin ei ole taitoa. Ja laiskuudesta ei ole mitään tietoa tässä tapauksessa, vaan se kiinnostus, että kiinnostaa. Kaikkia kiinnostaa jotakin. Jos jotain kiinnostaa ruoanlaitto, niin sit se laittaa ruokia. Hyvä, kun laitat ruokia, mutta minä en laita. Näin se menee, mutta ei siitä sen enempää. Nyt mä hyppin tässä kahvit ja laittelen videoita tulemaan. Jos ei onnistu, niin antaa olla. Tehkööt muut niitä joulutorttuja sitten. Mä jätän joulutortun teon niille, jotka sen osaa. Ja sitten syön joulutorttuja. Itse en tee, mutta syön niitä vain. Näin se menee. Reki toimi hyvin. Ei ollut rekeä pitää vähän korjata, mutta muuten se toimi ihan hyvin, eikä porotkaan jakso tehdä hommansa. Ja kyllä Petteri on ihan hyvä kuntoinen tänä vuonna. Joo, ei ole Petterissäkään ollut mitään nyt sairauksia, niin pystyy hyvin johdattaan sitten. Sitten kun pukki lähtee liikkeelle, niin pystyy johdattaa. Toivottavasti se ei sairastele ennen sitä. Mutta nyt lähdetään etsimään 4. luukkua. Katsotaan, onko säkissä mitään. Oho! Pukille hanskat! Ai että... Missäs meikäläisen kunnon kahvistekuppi on? No missäs meikäläisen kahvistekuppi on? Tuolla. Se olikin tuo piilossa, tossa piilossa, täällä piilossa näin, että mä en löydä sitä. Meikäläisen kahvistekuppi on piilossa. Ja sitten tulee nykyään, ja sitten tulee näihin limukorkkeihin, kun tää limukorkin aukaisee, niin se limukorkki ei lähdekään tästä. Näin, että se lähtee tälläin, näin, vaan se jää tähän roikkumaan, tälläin. Nyt juon nyt tästä sitten, jos tää korkki roikkuu tässä, niin pullon suusta et juo. Se kyllä häiritsee juojaa, jos tää korkki on tässä, niin yritän nyt juoda sitten näin. Tää on pieni demonstraatio. Joo, en mä pysty juomaan, tämä korkki ottaa nenää niin perkeleesti. Sori nyt kielenkäyttö, mutta ottaa nenään tämä, jos se korkki roikkuu tässä muovissa kiinni, tää korkki, niin sitä ei saa taitettua tänne sivuun, että sä voit juoda. Niin kyllä mä ainakin revin sen korkin, itse allekirjoittanut. Kyllä leikkaan ja revin sen korkin siitä
kun viitasuhena irti, että pullon suusta jos haluaa juoda, niin voi juoda. Niin kuin ne teki, niin kuin ne pääsi, teki tolle Kindermunallekin sen. Siinäkin tuli se taittokorkki, Kindermunan taittokorkki, joka on ihan hanurista. Heidillä kaksi sää pitää lukea videon lajoituksena. Expendables, eli Expendables, mulla on nää kaikki. Mulla on nää kaikki. Mä en oo varma, että oliks nää Blu-rayina vielä, mutta Expendables, mulla on nää kaikki. FIFA 08, ajatakaa 08, 90, 11, 12, 11, 90, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 on 10, 19, 20, 15 vuotta kohta vanha. Näistä olisi ollut ohuempi, jos olisi leikattu keskeltä kahtia ja katsottu, että ne on samankokoiset ne palat. Sitten ei ihan keskelle, vaan aika lähelle keskustaa tehdä pienet viillot, niin kuin reunoilta pienet viillot keskustaa kohti. Sitten siihen laittaa se hilloke ja sitten siihen niin kuin ne systeemit. Mm. Joo, joku ihmetteli, että joku on kysynytkin tuossa eilen striimissä, miksei sul ollut sitä naisten paitaa päällä. Ei ole mikään naisten paita tämä, vaikka se vähän vaikuttaa väriltä vaikuttaa, että on naisten paita, niin ei ole. Tuli tämmönen hieno kortti, mikä on tehty, missä on linnunkuva, hienosti tehty. Ota tästä mallia, milloin voit ja voit irroittaa paperista, jolloin näet sen paremmin. Okei, tohon on tehty tommonenkin sitten. Sain tämmösen joulukaupoihatun, tänne tulee tämmöset valot. Tämä menee joulukuusen alle, tämä kääritty paketti menee joulukuusen alle. Niin kuin nämä menee joulukuusen alle. Me heitetään tänne joulukuusen alle noin. Joulukuusen alle totta kai. Kävin jo nappaamassa siitä paketit joulukuusen alle. Ahaa. Sitten täytyy laittaa joulukuusen alle. Puhki on iloinen. Täällä jälleen teidän seurannan joulupuhki tuli jo. Näin se on jo. Ajatelkaa. 5. päivä käsillä. Lähetään etsimään luukkuja. Number 5. Punatulkku koristeita. Ai ai. Me näemme jälleen huomenna. Eli huomiseen tomorrow. Mukin on mentävä. Eli ole kiltti. Joo, se olisi kohta se aika vuodesta, kun se olisi se. Mä laittelen tässä nyt tämän samalla tämän videon menemään tästä nyt tänne eteenpäin. Niin sanonpahan tähän nopeasti vielä tähän videolle, että taas kohta on se aika. Se on kohta. Se on yhden päivän päässä se aika. Kun rahvas porsastelee, niin kuin muka paremmat ihmiset porskuttelee. Paremmat ihmiset ja taas me vähän huonommat päästään nuoleen niin kuin vesikielellä katselemaan taas niitä, minkälaisia herkkuja siellä huomenna nappastaan naamariin tai ääntä kohti. Minkälaisia herkkuja siellä vedetään ääntä kohti huomenna. Näin se menee. Kyllä meikäläistä, kyllä se sapettaa jonkun verran, se, että taas se tietty kansa porskuttaa menemään ja me muut ei voida sille yhtään mitään. Eli nyt sitä ollaan. Eli tultu Urjalan makeistukkuun. Ollaan tultu karkkiostoksille. Joulukarkkiostoksille ollaan tultu Urjalan makeistukkuun nytte. No niin, nyt tultiin tänne Urjalan makeistukun sisätiloihin. Siellä soi heti musiikki, joulumusiikki, niin mä otan ääninrannan pois. Tässä on vähän jotain, siinä on juomia, Fantaa, Dr. Pepperia, kaikenlaista juomia näkyy siinä. Pahoitteluni, kun täällä joululaulut soi. Siinä oli sellaista, kaikenlaista täällä oli, niin sain nyt jonkunlaisen videon tästä kuvattua, kuinka kävin karkkiostoksilla. Laku piippuu, mun keltainen laku piippuu. Siinä oli Fisherman Friends, siinä on kaikenlaista muuta. Hyvää joulua
joulunodotusta 5. päivä joulukuuta ja hyvää itsenäisyyspäivää kaikille tulossa näihin kuvia-tunnelmiin. Iltapäivää kaikille ja lähdetään katsomaan tällaista pakettia, mikä tämä paketti on, mitä tämä sisältää, tällainen paketti. Kiitos vaan lahjoittaneelle paketista. Mulla ei hajuukaan, mitä paketissa on. Vadelmavaahtokarki, aika sokerisia on. Kiitos lahjoittaneelle. Tällaisia tällä kertaa. Ja ei muuta kuin kahvia naamariin ja mukavaa tiistain illan jatkoa kaikille. Puhki on iloinen, puhki on jälleen, joulupukki täällä jälleen taas. Ja ihmettelette, että missä se pukki viipyy, kun ei oo pukkihan häkynyt taas vähän aikaan. Pukki vähän nukku pitempään tänään sitten. Mut sitten tänne oli tullut pukille tämmönen musta kirje. Tää on teipattu mukavasti ja pukki aukaisee tän. Katsotaas mitä täällä on sitten, kun pukki tän aukaisoo. Saaja pitää lukea videolla. Oh, joo. Morjesta, Niilous. Minä tilasin itselleni talvikengät Black Friday-alennuksesta. Ostitko sinä jotain Black Fridaysta? No en oikeesti. Ei pukki ole mitään hirveästi ostaa. Sitten. Käännä tämä paperi niin löydät muutaman kysymyksen, joihin toivoisin sinun toivois vastauksia. Pelkäätkö sinä kuolemaa, mitä uskot? Ei, pukki pelkää kuolemaa, ei. Ja kuoleman jälkeen olevan. Ei sitä tiedä, mitä sen jälkeen on. Oletko koskaan hiihtänyt tai lasketellut? Ei, pukki ei ole suksia käyttänyt. Ei ole pukki hirveästi suksia käyttänyt tai lasketellut. No, ehkä voi testata. Tai nyt ei ole pukki niin hirveästi. Tuleeko sinua nykyään koskaan mieli olutta? Ei, pukki ei ota olutta. Kerro tai näytä, mikä on sinun lempiteepaita. No ei pukki nyt tässä. Joo. Kiitos hyvistä kysymyksistä vaan tänne ja hienosta kortista. Nyt pukki kapeloi pikkusen. Mitä tätä tulee? Mikrokuituliina. Semmonen. Joulupukki, pukista jälleen, joulupukki täällä jälleen ja puhki on iloinen. Ja no niin, lähdetään taas hyvää huomenta kaikille ja 7. luukku aukeaa nyt. Mitäs se tuo tullessaan? Tunnustelee, pukki näyttää, mikä se sieltä tulikaan, tällainen. Ai, mikäs tää on? Oho! Toilet Rim Blog. Huomenna sitten, eli huomiseen tomorrow. Pukin on mentävä. Ja moni on sitä mieltä, että kyvää kännykällä. Mä en tiedä, mikä siinä kännykässä kiinnostaa niin, että lähtee kuvata sillä kännykällä. Tulee niin hyvää kuvanlaatua, Mutta kun jos muistatte kauan aikaa sitten, kun kännykät tuli, niin ei kännykällä mitään videoa tehty, ei edes valokuviakaan otettu. Hyvä, silloin kun kännykkä tuli, hyvä, että sillä saatiin edes lähetettyä edes tekstiviestiäkään. Se on ihminen kehittänyt, että kännykälläkin pitää videoita kuvaakin ottaa niin, että lähtee. Että näin. Toi kännykkä yrittää syrjäyttää kaikki videokamerat, digikamerat, kaikki tämmöiset yrittää kännykkä syrjäyttää. Mutta se ei meikäläisen toiminnassa, se ei syrjäytä mitään videokameraa tai digikameraa tai mitään toi kännykkä. Näin. Siellä vielä kysyttiin kovasti, on kysytty taas, että tuleeko tänään pelipäivä? En tiedä, miten päivä tästä etenee. Yhtään osaa sanoa vielä. En tiedä yhtään vielä, miten tästä edetään tätä päivää pitkin. Kaupassakin pitäisi käydä. Mutta ei siitä sen enempää. Koska pelit vaan. Näin se menee. Mutta ei siitä nyt sen enempää, niin katsellaan miten tästä päivä etenee, niin sillä mennään.
kyllä tärppäsi 8. Tähän. Tähän luukku 8 tarjoilee. Katsotaas. Okei. Näin. Sellainen tuli sieltä ja sillä nyt sitten tähän aamuun. Ja muori viittoilee nyt kahville, pukkikahville. Eli me näemme jälleen huomenna huomiseen. Eli tomorrow on huomiseen. Hyvää joulun odotusta kaikille. En oo joulun alla edes niin hirveesti. Mitä mä oon nyt muutamat suklaat mä oon näin joulun alla syönyt. Karkkia mä en oo syönyt. Ajatelkaa, karkkia mä en oo syönyt yhtään näin joulun alla. Kello, ei kun päivä on jo, nyt on jo 8. joulukuuta ja karkkia mä en oo syönyt ollenkaan. Mä en oo syönyt karkkia. Mä en oo syönyt jouluna karkkia yhtään. Ja jo joulukuun 8. päivä, ajatelkaa, joulukuun 8. päivä ja mä en oo vetänyt mitään karkkia naveriin. Muutamat suklaat kyllä on syönyt. Vähän suklaata on kyllä pikkusen syönyt, mutta se on siinä. Ei tee mieli. Ei vaan maistu kerta kaikkiaan lävit nyt. Jostain syystä vaan ei maistu. Ei vaan maistu. Ei tee yhtään mieli mitään sokerikarkkeja tai mitään namejakaan. Ei vaan tee mieli kerta kaikkiaan. Se on niin helppoa, kun niistä pääsee. Se on kuin se vaan kun se loppuu seinään, niin onneksi se loppuu seinään. Tänäkin vuonna lehdet kirjoittaa, kuinka ihmiset voivottelee, kuinka tuli joulukile ja kuinka tuli joulukile ja miten saa joulukila pois. No se olisi niin helppoa, että joulukiloja ei tule, kun ei mässää mitään, niin ei tule joulukilojakaan. Jättäkää mässäily pois, niin ei tule joulukiloja. Kun osaa syödä sillain sopivasti, niin ei tule joulukiloja. Suklaat ja karkit ja joulunamit pois, niin ei tule joulukiloja. Amnestin johtaja, raju väite. Poliisi löi ihmisiä itsenäisyyspäivänä. Just. Ja sitten 16. päivä on joulu on. Mut nyt. Pistän pillipussiin ja tästä lähdetään. Viettää viikonloppua. Hyvää viikonloppua kaikille. Joulukuusi on täällä ollut jo 9 päivää koristeltuna. Näin se menee. Ja katsotaan, koska joulukuusi sitten riisutaan. Lähteekö se heti joulun jälkeen pois vai sitten myöhemmin. Se jää nähtäväksi. Mut katsotaan. Kun jouluaatto on, niin sitten joulukin on aika nopeasti ohi. Näin se menee. Mut näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oikein mukavaa. Rauhallista joulun odotusta ja lumen ja hyvää viikonloppua kaikille. Tällainen pahvilaatikko tuli tänne, tämmönen iso. Niin lähdetään katsoa, mitä tämmönen iso pahvilaatikko pitää, mitä tämmönen iso pahvilaatikko pitää sisällään. Nyt on sitten vessapaperia. 135 rullaa vessapaperia. Jellona, WC-paperi, 135 rullaa. Kyllä nyt pyyhkii hyvin sitten, kun on 135 rullaa. Kyllä nyt pyyhkii sitten hyvin. Jee, nyt sitten pyyhkii hyvin. Pyyhkiikö sinulla yhtä hyvin kuin meikäläisellä? Kiitos lahjoittaneille, kyllä nyt pyyhkii hyvin. Oikein hyvää joulun odotusta kaikille Niilo22 vastaa kysymyskanavan katsojille tässä. Että hyvää joulun odotusta kaikille sinne ja nyt on jo 9. joulukuuta. Ja 9. joulukuuta, niin lähdetään nyt kattoon sitten, kun näitä kysytään, näitä kysymyksiä kysytään niin paljon, että koska ne tulee, niin nyt ne tulee. Ne ei tarvitse sitten niitä näistä kysellä, koska ne kysymykset tulee, kun ne tulee nyt. Koska tulee kysymykset, tarvii sitä jankkaamista kuunnella. Mikä on ollut parasta tässä päivässä? No, aamukahvi. Voisitko tehdä videolla pipareita? No katsotaan niistä pipareista, mä en tiedä. Mä en ole hirveästi pipareita tehnyt. Niin pitää katsoa, tuleeko niistä mitään. Pitää miettiä. Laitetaan mietintään. Miksi sinulla oli kiire joulukuusta
koristellessa. No ei mikään kiire ollut, mutta yritin tehdä sen mahdollisimman hyvin. Ikävytkö mitään tällä hetkellä? No en oikeastaan. Sitten kutonen. Voitko laulaa jonkun lyhyen joululaulun? En laula tänne YouTubeen, kun tulee sanomista, jos laulaa joulukappaleita. No Time Records, ei voi laulaa. Sori nyt vaan. Tuntuuko sinusta ikinä, että sinun työ yrittäjänä on raskasta? Ei tunnu. 8. Mitä tekisit, jos sinulla olisi vain kuukausi elinaikaa? Koittaisin matkustella. Jos olisi, tai jotain, koittaisin matkustaa johonkin. Mistä asiasta pidät itsessäsi? No parta. 10. Jos olisi mahdollista, kenen julkisuuden kanssa haluaisit jutella? No, julkisuuden henkilön kanssa. Mitähän mä sanoisin? Ehkä Mikko Kouki. Minkä väristä kynsilakkaa sinulla nyt on? Nyt. Ei ole mitään. Ei ole mitään. 5. Kysy. Millä paikkakunnalla asuisit, jos et asuisi? Valita Lempäälässä tai millä paikkakunnalla asuisit, jos et saisi valita Lempäälää etkä Tamperetta? No, Lappiin. Menisin Lappiin huuhtomaan kultaa ja katsomaan, tuleeko sieltä se Lapin hulluus. Ja se, näin. Lappi, onko naisen iällä väliä? No, ei nyt niin kauheasti. 10. Kysymys. Mikä olisi unelmiesi kesäloma? Unelmien kesäloma. No usein unelmien kesäloma olisi vaikka lähteä, no sanotaan sinne Lappiin, just sitä kultaa huuhtomaan. Se voisi olla hyvä loma. Minkä elokuvan katsoit viimeksi? Se on jouluelokuva, minkä mä oon viimeksi kattonut. Jouluelokuva ja se oli, ja se jouluelokuva kertoi joulupukin noista joulupukin kulkusista, kun sillä on semmoinen vyö, missä on semmoiset noi kulkuset, niin se kertoi siitä, kun joulupukki hukkasi omat jotkut taikakulkuset, niin siitä se kertoo, mitä tapahtuu, kun joulupukki hukkaa omat joulutaikakulkusensa. Oikein mukavaa 9. joulukuun päivää kai sinne kanavalle sitten, niin ei tarvitse koko ajan kysellä, että koska ne kysymykset tulee, tässä ne tuli. Joulupukki täällä jälleen. Aika nyt varmasti on, se varmasti oikea luukku, ettei kopeloitu väärää. Tää tulee tälläistä. Monivitamiinitabletti. Ai että. Eli me näimme jälleen huomenna jälleen. Eli huomiseen tomorrow. Ennen kuin mä kuvasin videon, eilen ennen kuin mä kuvasin videon tossa eilen, mä sain itselleni haaverin, toi pahvi viilti tohon haamaan, ajattelin, että tuleeko sitä mitään, kun se viilsi siihen, toi pahvi viilsi haaverin. Pahvi viilsi pienen haaverin sitten meikäläiselle. Pikku pahvi viilto tuli eilen. Mutta ei sitä sen enempää. Nyt kahvia naamariin ja tästä lähdetään. Tätä lauantaita vietteleen. Tämmöstä lauantaita vaan kaikille. Ja katsellaan ja näkyillään sitten, miten tää lauantai tästä lähtee. No niin, pukki tää taas. No niin, se olisi sitten numero 10. Mitäs täältä tuleekaan? Tää on tänne vähän pehmeämpi paketti.
mikä sitä tuleekaan, mikä sitä tuleekaan. Oho! Tällainen. Joo. Sellaista, että nyt mukin täytyy taas kiirehtiä juoksu jalkaa kahville ja tästä mennään eteen. Tästä mennään sitten sunnuntaihin, että me näemme jälleen. Me näemme sitten jälleen huomenna. Nyt pukin on mentävä, kiirettä pitää. Nyt on kiirettä, kiirettä, kiirettä. No niin, täällä ollaan. Täällä ollaan, täällä ollaan. Lähetään availeen luukku numero 11. Tadam! Mikäs sieltä sitten tuli? Kynttilöitä! Vau! Wow. Ei muuta kuin me näemme jälleen huomenna. 13 yötä jouluun on. Nyt huomiseen tomorrow, pukin on mentävä. Joo, meikänen on nyt tän näköinen. Näyttääkö parta vähän tummalta? Missäs harmaantumat on? Kattokaa nyt, missä on meikäläisen harmaantumat parrassa? No kun siinä kävi sillä, että mä eilen tempasin, tai tilasin ja tempasin eilen sitten parta ja viiksiin tämmösen tuotteen partavärin. Partavärin tempasin. Mustan partavärin tempasin. Vaan kauta, kun on niistettävä. Meidän aivastus lähtee. Ja mulla on kamera käytössä, kun aivastus meinaa tulla. Ja näin se menee. Harmaantuvat piiloon, kun meikäläisäkin alkaa jo harmaantuvaa olla. Mut sit se saa ihan, sit kun se harmaantuu paremmin, niin sit se saa olla, että se harmaantuisi kunnolla. Mut nyt se ei harmaannu, kun mä vetän sinne piiloon kaikki harmaantuvatkin täältä. Kaikki meni piiloon. Tuli kirje. Hei Niilo, saa ja pitää lukea videolla. Lahjoituksena on oven takana Madonnan CD, jota itse ei hirveesti Madonnaa en kuuntele. Toi Mr. Beanin näyttelijä John Englishin elokuva tuli. Skluk Holz DVD on joskus kattonut. Tiedän kuka tässä on näyttelijänä. Onks tää nyt tää sama näyttelijä? Tää on mun mielestä sama näyttelijä, joka tässä kannessa toi toinen noista näyttelijöistä, joka tekee ton Iron Man. Täällä oli tämmönen pussukka. Ei tuu kahvia, vaan kuusen alle, 3 pakettia kuusen alle. Kyllä pakettia tulee, nytkin tuli jo 4 pakettia kuusen alle, totta näin se vaan menee. Kyllä se kasvaa vaan tää kuusen alle, kasvaa paketit vaan kovasti tänne, kun pakettia tulee. Niin. Sitten meikäläisellä on tossa oikeassa varpaassa kauhea särky, tossa oikeassa varpaassa. Siinä on särky ja semmoista. Voisitteko te apteekkilaiset uusia minun reseptin? Verenpainelääkäreseptiä ei ole uusittu. Jos apteekki uusis, niin sitten mä menen sen uusimaan sinne. Ne kyllä uusii. Kyllä, apteekkilaiset tekee sen. Mut joo, nyt pistetään pillipussiin ja lähdetään kohta ulkoileen ja sudistellaan apteekkiin näihin kuviin ja tunnelemiin. Kiitos viestistä. Mä en sitä itse tiennyt, tai en ole hirveästi kattonut. Netistä oma kanta ja kaikki meni näppärästi sitä kautta. Nyt ei tarvitse mennä sanon apteekin luukulle, että tarvitsisi reseptit uusia, vaan ne on nyt laitettu sieltä netin kautta omakannasta pyyntö. Mulle ei tule edes mieleenkään mennä sinne omakantaan. Olisin lähtenyt tästä ihan kohta, lähden sinne apteekkiin ja kyselen sinne, että tarvitsisin niitä verenpainelääkkeitä uusia, vaan nyt mä tein ne netistä menemättä sinne apteekkiin. Näin se menee, mutta silti minä lähden ulkoileen. Mä oon kautta, kun repun tilavuus on semmoisille tavaroille taas, mutta taas tällaisille taas ruokatuotteille, niin ne mahtuu justeus sinne. Kyllä. Että semmoista. Joo, nyt tästä mennään sitä äkkiä visusti kotiin.
ton näköinen se on nyt tällä hetkellä. Toi meikäläisen jalka. Toi varvas. Pukki täällä vaan taas. Hyvää huomenta kaikille. Se olisi sitten 12. luukku. Alkaistaan nyt sitten 12. luukku. Joo. Pukki on vähän myöhässä pikkusen, kun pukilla ei herätyskello soinut. Oho, tämmöinen. Lipsticks. Mikäs se tämmönen on? Hoitaa rauhoittaa rohtuneita huulia. Raikas mentolin tuoksu. Nyt ei muori viittoillekaan, kun ei herätyskellot soinut, niin muorikin on vähän ihmeissään, kun ei herätyskello soinut. Mutta täytyy viedä tonttupajaan korjattavaksi, että herätyskello soi taas. Jälleen huomenna toimisi, mutta nyt huomiseen. Kolmastoista päivä olisi tänään. Tämmönen sieltä tuli. Semmonen pärätti sieltä. Kahvi kutsuu. Eli nyt se olisi huomiseen tomorrow. Vittu kun mä painoin taas sorvet niin nopeasti täällä, että painotaan sivu pois päältä, niin sehän lähtee koko sivu pois. Joo, oli mulla kyllä asiaakin tähän videollekin yksi juttu. Yksi ihmettelee tässä uutisessa ihmettelee sitä, kun kaupassa on sellainen joulukuusi, mihin lapset voi laittaa joulutoiveita ja sitten jotkut voi toteuttaa niitä vähävaraisille lapsiperheille niitä joulutoiveita. Ja tää oli ihmetellyt sitä, että kuusen oksalla roikkuvat lapset mukaan 2-vuotias kaipaisi jouluksi iPadia, ajatelkaa 2-vuotias kaipaisi tablettia, 2-vuotias tablettia, iPadia. Mihin 2-vuotias voi tarvita tablettia? Hän ei vasta osaa itse sellaista toivoa. Sitten oli semmoinen, että 13-vuotias poika haluaisi joululahjaksi noi kuulokkeet, mutta ei mitkä tahansa kuulokkeet. Mitkään ei ne käy, mitkä tahansa kuulokkeet ei käy. Ei käy mitkä tahansa kuulokkeet, vaan ne täytyy olla iPodit, Applen iPodit, jotka maksaa 140, niin ne käy, ne pitää olla sellaiset 140 kuulokkeet ja vielä iPodit pitäisi olla. Ei kellään ole sellaisia varaa. 41V on nytte mittarissa, ajatelkaa sitä. En ole tähän päivään asti ruvennut toivomaan mitään kalliita joululahjoja. Mä en ole mitään yrittänyt toivoa mitään kalliita joululahjoja. En mitään kalliita joululahjoja ole toivonut. Näin se menee. Nykypäivän lapset haluaa tietokonetta, PS5, pelejä, 140 iPadeja, iPhoneit. Ees käpylehmää ei osata enää arvostaa. Perinteistä käpylehmääkään ei osata enää arvostaa. Kyllä joulu on mennyt semmoiseksi materialistiseksi, missä vain halutaan kaiken maailman elektroniikka-juttuja. Mitään ei osaa arvostaa. Here I come. Siinä on kuva niistä kengistä. Tommoiset kyllä minä voisin ottaa. Tommoiset mustat, ruskeetkin menis, noi vaaleetkin menis, mutta noi tommoiset punakaan, noi pinkit ei nyt ihan menis, mutta mustat ja tommoset menis. Tossa olis kyllä ne kengät meikäläiselle. Naakkoja aika hurjasti tulee vastaan. Oi mikä naakat, kattokaa nyt. Oi oi kun niitä tulee. Oi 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 kun niitä menee. Mikä kasa. Hirveet naakat meni siitä. Morjesta pöytä. Siinä meni naakkoja siihen malliin. Naakat on semmosia, niin kun ne ei yksin liiku, noi naakat.
varikset ja harakat liikkuu yksin, mutta naakat ei, kun naakat menee tollasessa mustissa ryppäissä. Ne on tommonen musta kasa, kun ne liikkuu, noi mustat naakat. Ne on ihan mustia. On se vaan niin hienoa, kun voi itse aikatauduttaa omat menonsa. Näin se vaan menee. Tää lenkkeilykin, mitä mä lenkkeilen tässä ja menen kotiin tässä, niin kuuluu meikäläisen työaikaan. Eikö se ole hienoa? Meikäläinen on tässä tälläkin hetkellä, painotan duunia menemään tässä. Näin se vaan menee, vaikka on lenkillä, niin silti mä oon samalla duunissa. Tästä jos ei ääni kuulu. Laitetaan täältä. On päälle. 12 puunen juunita. 12 puunen juunita on. Siinä sitten mitä on. 12 puunen juunita. 12 pelkkiä puunen juunita. Puunen juunita on. Siinä sitten mitä on. 12 puunen juunita. 12 pelkkiä puunen juunita. Puunen juunita on. No niin, se oli semmonen. Se tulee sitten siinä. Se oli semmonen. Avaa videolla ja kuunnellaan se sitten. Jos ei se soi, niin täältä voi sitten laittaa tämän päälle sitten. Mutta aika hyvä. Hitto oli hyvä. Mun itnekin rupeaa naurattaa. Pitäisikö se kuunnella uudestaan? No ei sitä nyt vielä uudestaan täytyy kuunnella, mutta vai pitäisikö se kuunnella uudestaan? Mutta aika hyvä oli toi. Kyllä oli hyvä. Joulupukki täällä jälleen istuskelemaan. No niin, pukki täällä jälleen luukkujen parissa ja se on sitten 14 yötä, 14 päivä, 10 yötä jouluun. Se olisi tässä näin. 14 luukku, 14. Pingvins, Wheatsberry Kammer, Gums. Tällaisia pingviinikarkkeja. Täytyy pitää peukut pystyssä, että tulisi lunta, niin pukki reellä tulee ja Petteri Punakonnan johdattavana pukki tulee. Mutta eihän pukki tule, jos... Ei täällä, jos etelässä ei ole lunta, niin eihän pukki tule silloin. Ei reki kulje missään asfaltilla. Ei pukilla edes ole autoakaan. Ei pukki tule autolla ollenkaan. Pitääkö pukin tulla? Pukki tulee vain Petteri Puodon kanssa johdattaen perille reki ja lumen päältä näppärästi tullaan. Ei tulla asfaltilla. Hyvää aamua kaikille ja huomiseen, pukki on iloinen. Menee nopeasti, nämä päivät menee niin nopeasti ja taas pukki pääsee sitten 11 kuukauden lomalle. 11 kuukautta pukin on sitten lomaa. Pukin on aina vuodessa kuukausi. Töitä. Ajatelkaa, pukilla on kuukausi töitä yhden vuoden aikana. Se on joka vuosi pukki on aina yhden vuoden töissä. Ja 11 kuukautta lomailee. Mitä on numero 15 luukusta? Mikäs tää tällainen on? Häh? What? Me näemme jälleen huomenna, eli huomiseen. Hyvää huomenta kaikille, ja mä latasin justiin, tai hommasin itselleni, se ei ollut kovin kallis, ton Vampire Survivals, ton pelin
Vampire Survival. Siinä se on se. Sit latautuu tommonen peli, kans latautuu nytte. Perjantaina ihan varmasti lähtee jäät menemään. Ei pääse luisteleen, ei pääse luisteleen. Tulee 2-3 astetta lämmintä. Ai, ja vettä sataa. Hehehe. Eikö se ole hienoa? Eikö se ole hienoa, kun lumet lähtee? Kyllä lumet saa kyytiä ja vettä sataa ja 300 lämmintä. Mutta ei siitä sen enempää, tulipahan tää nyt luikautettu, että oletko kerinnyt luistelee jo? Mä en oo kerinnyt vielä luistelee. Jee, jee. Lämmintä pukkaa. Kohta kesä on taas. Että meillä on kohta vuoden kesä sitten. Ei tule talvea ollenkaan. Koko vuoden kesä. Eikä tule talvea ollenkaan. On tää surullista, mutta sellaista se on. Ei sille voi mitään. Mut joo, ei mulla mitään sen tähdellistä, että nyt katsotaan sitten, mikä on viikonlopun meininkiä. Tossa joku laittoi jo, oli viestiä tossa justiin tossa Discordissa, että äkkiä kaljaa ostaa ja ritaripelit tulille. Elden Green tulille ja kaljaa naavariin. Joo, mä en kaljaa juo. Näin se menee. En juo kaljaa. Ei kannata suunnitella mitään turhia, kun ne ei toteudu kuitenkaan. Jos suunnittelee etukäteen, niin se ei toteudu kuitenkaan. Kun tunnissa voi kaikki muuttua ihan täysin, niin kannattaa mennä tunti kerrallaan ja katsoa, mitä tunti tuo tullessaan. Eikä vaan suunnitella sinne koko sitä päivää, kannata yhtään miettiä, että mitä päivässä tekee. Kun sit kuitenkaan se ei toteudu. Et jos on suunnitellut ja luvannut jotain, ja jos on suunnitellut ja lupaa jotain, ja sit kun se ei toteudukaan, niin sit hyökätään kuin hyönät kimppuun. Sä oot luvannut, mikset pitänyt lupaustas? Näin, niin sen takia ei luvata yhtään mitään, eikä suunnitella yhtään mitään, vaan mennään tunti kerralla ja katsellaan, mitä tunti tuo tullessaan, niin silloin pääsee paljon.